Taas kaikille, se on Mr. Ruunis täällä ja tervetuloa seuraamaan 12 minuutin videota. Mulla on tänään täällä tämmönen vieras. Aissa. No joo, ja me tänään kuvataan tämmöstä aamulogia. Joo. Mutta tänään me tehdään jotain tosi tylsää. Ja mitä koko ajan tapahtuu tuolla pihalla? Mä nostan noin nyt. Kyllä mä haluan katsoa kurvat vaatteet. On näköjään Ismo ja Seppo. Seppo Taalasmaa ja Ismo Piaru pehettelee. Tuolla oikeesti meni äsken Seppo. Ismo Seppo. Oikeesti. Mitä MLGtä noi tekee? Noi liides noi vaan lanittoo kännykkää noit. Moi, Mr. Gurnitto. Hei, mitä? Videot on jo käynyt 52 sekkaa. Mitä siinä sanoo? Onko viisassa joku mukava kuva? Missä meikäläisen kortit on täällä? Missä meikäläisen karkit? Meikäläinen irrotti tänään yhden silmäni täältä. Oikeasti nämä valasit. Voi. Mr. Gurnisten silmä lähti. Saadaan vetä silmä. Tänään rehtori rakastaa teitä. Mikä mursu? Mitä sinä sanoo? Mä oon tällä rehtori taas. Ota mä sitä. Paikalle. Minä vähän laininta täällä nyt. Miina valittaa. Miina valittaa, poika. Miina valittaa sinusta minun äitille. Onko tässä löytyy... Alkaa pizzassa sijoittaa mukana kuva. Kuulellaanko se biisi? Mulla on täällä tabletti. Tiedätkö mitä? Onneksi mä en unohtanut kännykkää ulos. Moi, Mr. Kornis taas täällä tubettaa ja minä haluan lisää tilaajia, eli minä odotan teitä täällä. Olen nyt tänään koulun oppilas. Joutuu tänään jälki-istuntoon rehtorin mukaan. Eli kuuntelette tänään minun käsi. Mitä sinä sanoo? Okei. When I wish you a Merry Christmas. Hei mamma. Hei äiti, minun pitää mennä potalle. Ei älä pitä ees, toi muuten juoma. Tästä se lähtee. Skate 3 kiteytyy tähän hetkeen. Kattokaa! Ja sit mennään. Okei, toi käveletyyli oli kyllä Jorma Uotinen. Mitä? Otetaan uusi startti. Tää on hyvä. Kuunnelkaa. Hei Tätä katsi kuunnella tätä biisiä. Simi Rouni. Hei. Nyt on vauhtia. Holy shit. Ismo kiitää. Varokaa posalta. Ope alla. Testataan. Tuo jumalteen juoma. Ei vitsi, kun se on 15 vuotta. Pizza Enrico. Se on toi. Ei mä mitään tollasta laitetaan. Lähetetään. Sä laitit pilaversio. Mitä siinä sanoa? Sitten se Tulin minä kaapista. Mitä? Seppo! Raiskoittaa. Hyvä pizza sulle paistelee. Myöskin kebab leikkaa leivälle. Syömä. Pihviseksi
En minä tiedä, missä se on. Se on kakaa. Se on Honda. Tai tiukko muu. Laita oikein. Se mitä siinä sanoo. Siellä tanssi jotkut. Minun silmä on koko. Sitä vaan sinne silmälasit äänestää itse. Yksi lähtee. Näin on. Taas sulla ne väärin. Ei oo. Ei niin. Kuuliko se pahalle? Se on viimeisenä. Tuli minä kaapista ulos. Arvaan nyt on. Tuo. Karvisella on moppo. Ei keinosta. Se rikkoi tän. Kyllä kaikki Oi hypelee. äiti, kuinka tuulis ja koskee. Vitsi. Aika tyhmä. Tää on tyhmä biisi. Mä en... Mä tykkään susta. Petteri Nykort. Riskaita. Ewa pizza suun. Hyvä pizza sulle paistelee. Missä se on? Sekä vitsa sulla reikkailee. Sama kakao. Tää on hyvä tää. Kaikki tykkää tästä. Mitä? Ai tosta. Tää on hyvä biisi. No money. Mr. Bean on aina tälleen. No money. Onks se niin? Sorry. Mä oon kuullut tälleen. Tää on muuten Honda. Kato. Kato, näin pitää tehdä. Se on... Mitä mä nyt laitan? No money. No money. Ja täältä rapon. Mä tuun kohta lapset. Hello. It's me.
Me baby. Adele Hello parodi. Mitä se pissi? Okei, se oli taas Mr. Kuunis täällä ja Darin kanssa vähän pelleilyä. Osa 1. Me nähdään ensi videossa. Se oli Mr. Kuunis täällä. Hei hei.